9 defeats, 3 draws, including 13 KOs. His former Benelux champion, Huvat Nijsterheerdat. Ladies and gentlemen, please welcome Little Big Man, Innocent Anianu. Ja seuraavaksi hänen helsinkiläinen vastustajansa punaisessa kulmassa. Hänellä on yllä valkokultaiset housut. Eilisessä punnituksessa hän painoi 62,9 kiloa. Hän on iskenyt 20 voittoa, joista 5 tyrmäyksellä, ei tappioita. Hän on entinen Euroopan unionin mestari sekä nykyinen WBA-liiton Intercontinental Vyön haltija. Tiellä huipulle häntä on tukemassa Twin Putki, FK-tuonti, Vepe sekä Petele. Ladies and gentlemen, introducing the fighter in the red corner on my right. Wearing golden trunks with white trim and weighing at 62.9 kilograms. Yrittivät satsaa liikaa iskuihin ja oikeastaan tuon suojauksen löi. Ja koko ajan Tatli pitää aika monipuolisena, tulee vasenta koukkua. Välillä aloitus suoralla, sitten etumaisen käden kohokoukulla hyviltä jaloilta. Ja nopeilla jaloilla sitten alta pois. Mutta hyvin tämä olatilainen ottaa tuohon suojukseen. Kyllä, kyllä. Ne on nähnyt nyrkkeily paljon ja tutkinut. Hieno kunnianosoitus edes Tadille. Ja huomioit, hänet on huomioitu. Ja nyt on oikein suoraan. Nyt on päättäväinen meininki. Kyllä. Päättyykö tähän? Koko ajan päähän. Koita se vartalopommi. Setata sen. Jos se on tolleen kauan, kumpu työntää. Ei koko ajan päähän, niin kato sinne se kova vasen alapuoli. Se ei tarvi olla kuin nopea vaan. Mennä syvää 3 kertaa. Ihan kunnolla. Hollantilaisella eihän mikään tekninen taituri ole missään nimessä. Hyvä vasen taas. Tatilta. Ja sieltä lisää tulee. Voi. Hienoa työtä Tatlilta. Todella hienoa. Joo, tuntui vähän, että tuo hollantilainen pääsi jollain tavalla paremmin mukaan. Että saa vähän käsiin noihin iskuihin, väliin noihin iskuihin. Että, ehkä vähän paranti. Saattoi olla myös, että edis vähän ehkä veti happea. Hollannissahan potkunyrkkeily on todella suuressa innossa ja siellä tulee luvun lasku. Joo, kyllä meni pisteet. Ei ollut kyllä iskusta tämä luvun lasku, mutta näinhän kävi. Kyllä joo, ja melkein tämä hollantilainen ammattinyrkkeily kärsii siitä. Eli se on Hollanti yksi niitä harvoja maita, missä potkunyrkkeily on suositumpaa kuin Ja siellä tulee hollantilaisten kulmauksesta kyllä nopeasti avustajat sinne. Äkkiä hammassuojat pois paikan päältä ja mies tajuttoman kylkiasentoon. Kertakaikkisen kammettava pommi. Nyt täytyy järjestysmiehet tulla paikalle ja ei sivullisia kehään. Ei karkaa käsistä tilanne. Tässä näin, joo. Ja ihan leuvan kärkeä ja silloin oli jo se... Oli ja... Koho koukku. Anianu oli jo pyörtynyt päähän. Se oli täydellinen oikein romahtaminen kanapeisiin. Pam! Voi sanoa, että tuo oli totaalinen tyrmäys. Kyllä, nyt ei panna mitään TKO:ta siihen perään. Ei. Ja nämä on sen kaltaisia tyrmäyksiä, että eihän näitä ei kukaan nyrkkeilijä urallaan kovin montaa voi vastaanottaa. Se on kuin rekanalle jäisi. Mutta sähän sanoit, että nämä on parempia kuitenkin kuin se, että pehmitetään. Niin, pitkää aikaa väsyttämällä ja kaikki. Niin. Edis, onnittelut voitosta. Tunsit varmaan kädessä, kun ratkaisu tuli. Kiitos, kyllä tunsin joo. Se oli kyllä
se osui ihan kunnolla ja ajoitus oli paikallaan ja kaikki niinku se, tai siis se osuma meni ihan nappiin ja sit siihen se kaatui. Se oli aika lailla muutenkin sun hallintaa. Miltä tuntui? Me nähtiin sellaista ihanaa ilosta Eddie Statlia, niin kuin ollaan totuttu näkemään. Oli joo. Alku oli kyllä ihan niin kuin hyvää, mutta sitten aloin vähän liikaa niin kuin puristaa. Ja kun ei niin kuin aina osunut, niin se lähti vähän väkinäisemmäksi ja väkinäisemmäksi. Mutta sitten taas tuossa loppupuolella Pekka sanoi, että rauhoita vähän ja hain vähän alakertaa. Ja sitten niin kuin otin vähän rauhallisemmin. Ja sitten kun satutin vähän, niin yritin jatkaa vähän, kun huomasin, että vastustaja alkoi väsyä ja sitten oikeaan se aikaan löin se alakoukun ja sitten se olikin siinä.